Se on helppo lyödä ja yksinkertainen. Tämä Ondulainen katto on ollut hiljainen, se ei pauku sateella. Tämä Ondulainen oli värivalampina halvempi. Miksi valitsin Ondulainen katon? Tämä oli sama kysymys, mitä kysyi tämä urakoitsijakin, joka tämän katon asensi. Ja minun mielestäni se oli aika selvä koska alkuperäinen katto oli asennettu 70-luvulla ja sekin oli ondulinen katto. Ja vaikka katto olikin, kun ostin talon 2013, niin yli 40 vuotta vanha, niin silti yhtään vuotopaikkoja ei ollut. Se on helppo lyödä ja yksinkertainen. Se on kestävä. Katsokaa miten helposti yksi mies tämän homman hoitaa. Levyt katkaisee ja halkaisee tosi nopeasti käsisirkkelillä. Levy painaa vain 6,4 kiloa ja on mukava käsitellä myös ilman työruuhkaisia. Levyt kiinnitetään kateruuveilla levyjen aaltojen harjoista eikä pohjista, mistä vesi juoksee sateella. Peltiset päätyräystäslistat toimivat koristeena ja suojaavat päätyä. Harjalistat kiinnitetään niiden alla olevien levyjen harjoista joka toiseen aaltoon. Ja tämähän olikin aivan mainio systeemi tämä Ondulinen, koska lämpövuoto tavallaan loppui siihen, kun tähän tulee ylimääräinen tuuletus näiden aaltojen välille, joka toimii tuuletuksena siinä sen palahuovan ja Ondulinen välissä. Niin, tämä Ondulainen katto on ollut hiljainen, se ei pauku sateella ja myös se yksi, mikä on hyvä tämmöisessä vanhassa rintamamiestalossa on se, että katto ei kondensoi vettä. Kustannuksiltahan se jos ostaa tuolta kaupasta halvempaa lautaa, niin tämä Ondulainen oli värivalampina halvempi kuin mitä se lauta, jos se joutuu maalaamaan. Uusittiin vuosi sitten ja mielestäni tämä on aivan ollut toiminut hyvin ja ollut hyvä valinta. Ja kyllä se siinä nyt näyttää hyvän näköiseltä.